Täällä Itävallassa on tietulleja, mutta meidän autossa on etuosassa semmoinen laite, joka aina sääni kuuluu tietullin kohdalla. Ei tarvitse pysähtyä, vaan autoyhtiötä velotetaan sitten tästä ajamisesta niiden merkintöjen mukaan myöhemmin. Tässä on juuri alapuolella suuri rotko ja tämmönen ramppi, että päästiin tänne levähdyspaikalle. Tuossa levähdyspaikan katolla lukee Rosenberg. Eli olemme ilmeisesti sellaisessa kylässä.